Onkohan täällä rahaa? En. Minä tykkään jäätelötuutista. Tulkaa lapsoset kyytiin. Minä otan täältä toisesta päästä. Isä! Hei, minä olen Jutta Schneider. Olen saksalainen opiskelija. No, minä virheitä teen. En ole virhe. Vau, kenen, ja haa. Digi, huoleen lääkin me on korva, me yssy luu. Jos kvelle riesis forsho, kirahari leilerar. Sagas 500 000 i år. Dissi. Haru. Makkaraa. Kuunnellaanpa mitä Sys sanoo. Terve! Minä olen Ans... Kuka tuolta tulee? Mitä sinne lukee? Niin. Varmasti aiheuttaa traumaa vain varmurpojille. Mikä on sas? No se on ihan selvä, toi vittu. Ei ole! No haistat puuhöylä. Pers. Takapuoli. Ei ole! Meillä on mennyt nyt hyvää aikaa hukkaan. Ja muuten minä en asu. Issi. Meni minun pappa kutiaa. Mitä?